Niin mitä siis nyt vielä laitetaan, jos mä... No ainakin ripsiväri haloo. Niin, mutta onko noin niinku kaikki muut hyvin? Joo. Eikö ookin? Munkin mielestä. En päivällä tarvi olla enempää. Sitten Ei. iltameikki on erikseen. Sitten voidaan joskus tehdä semmonenkin. Mm-hmm. Mitäs? Kato alaspäin. Laitetaan ripsari. Vähän sahataan sitä tuonne. Ja ihan tyveä asti pitää saada ripsiväri. Laitetaan vähän lisää. Nää olisi voinut taivuttaakin. Sulla on aika suorat nää räpsyt. Mutta ei näissäkään tehdä mitään övereitä. Että yleensä vaan pikkasen ripsväriä. Sitten jos haluaa sitä ekstraa, niin laittaa tupsuja. Mut nykyään ei oikeastaan enää liioitella sen ripsvärin käytön kanssa. Että sitä laittaa 500 kerrosta. Pari kerrosta nyt laitoit. 2. Ja nyt mä laitan itse. Niin, että sä laitat Ja nyt kun mä sanon... niin sen sä osaat. Niin, ja kun mä sanon, että niin varmaan menee nyt justiin sit kaikki jonnekin muualle, kuin minne pitäisi. Koitetaan. Plups. Plups. Hei, sitten kun mä oon kuullut, että ei saisi niinku vatkata tätä tonne. Meneekö sinne ilmaa? Ja sitten se pilaantuu. Onks niinku se oikein luultu? Eli... No niin. Kun mä löydän nämä mun ripsit. No, mun pari tulee sulle. Eli täältä nyt vaan... Me kyllä valittiin vähän huono paikka, kun tää valmistus on tällainen. Ei se haittaa. Kyllä tästä selvää. Muista sahata. Mä sanoin, että sahaa. Miksi pitää sahata? Se menee enemmän sinne ripsien väliin. Se erottelee. Ja just toi suu auki just. Niin miten se nyt se sahaaminen? Siis sanois vielä vähän siihen liittyen. Että... No just mitä sä teet. Niin miksi se mukaan? No, Ai se niinku harattuu? Niin. Hara show. Ei tää on mikään hara show, kun tää on Minni ja Christian show. Onko se hyvä? Ilme on kyllä huvittava. On nyt hyvä, joo. Vaikka. Vaikka. No, on sitä siellä jo, ei sitä tarvinnut. Ollaan niinku määräänsä enempää. Niin. Mutta naisilla on aika usein kyllä joku fiksaatio niiden ripsiensä kanssa, että niitä pitää sahata edestakaisin. Mutta sitten aina jotkut haluaa laittaa alaripsiä, jotkut ei halua. Älä laita. Ei mulle. Ei, älä laita. Ei kai mulle niinkään. Älä laita. Miksi? En mä tiedä. Se on kivempi. Älä ja päivällä. En mä tykkää. En mäkään. Laitat sit, kun mä en ole näkemässä. En mä laita. Menet vessaan laittaa. Mut sitten kaikki valuu tähän ja ihan semmoset mustat sitten. Niin. Se on jotenkin, en mä tiedä, se tulee vanha-aikaisen näköistä. Onko nyt hyvä? Siis mitä vieläkö me laitetaan? Joo, jotain? laitetaan vähän alaluomillekin. Mikä toi on? Tää on vihreä kynä. Rajauskynä. Ei aina tarvi olla turvallisia, tylsiä, ruskeita ja harmaita ja mustia. Voi laittaa väliin vähän väriäkin. Tähän voi sitten valita jonkun, minkä haluaa. Niin. Jonkun tällaisen fantsun. Sitten pehmennetään sitä. Voi käyttää sivellintä tai... Mä rupesin katsoa niin tarkkaan, kun se näytti niin hienolta tuolla peilissä. Mä rupesin kuvaamaan ihan munkolta. Ja mä tiedän tunteen. Siis minne sä sitä nyt tuuppasit? Mä en tiedä, laitoit sä tonne sisäpuolelle vai ulkopuolelle? Ripsirajaan. Ja, mutta menikö sitä on niinku ripsiä niinku siellä sisäpuolella ja sitten ulkopuolella? Eiku ripsirajassa. Okay. Ja sitten pehmennetään se niin, että se niinku vähän tälleen, tiedätkö, suttaantuu joka puolelle. Mä tykkään tollasesta suttaantuneesta. Musta se sopii sulle se suttu. Kun sä oot tuolla suttu. Onhan tämmönen suttu. Ettei sit tule liian sellaisen tiukkapiposen näköinen. Ja sit kun siinä on väriä, niin se korostaa sun omia silmiä, kun sulla on vihertä. No nyt mä tuuppaan itse sitä sitten vaan. Niin. Ei, oota. Nyt on vähän. Nyt tohon vaan pitäisi uskaltaa. Niin mut kun mun mielestä kun sä laitoit, niin sitä on niinku tosiaan nyt tuolla sisällä. Joo, se leviää sitten. Laitat siihen ripsirajaan. Ja sitten kun suttaat sitä, niin sit menee joka paikka. Lähdekö mä tuolta vai täältä? Ei sillä ole väliä. Lähde vaikka keskeltä. Keskeltä ulos. Ai siis ihan tähän päälle näin? Siihen ripsien niin. Raja. Ripsiraja. Tää on ollut mulle haasteellisia jotenkin ehkä aina. Koska mä oon koittanut jotain ja sit mulla tiski on epäsiisti. Mikä?
tiski on epäsiisti. Jätettiin kaikki nuo tuotteet. Ei se haittaa. Niin se, että mä en ole tiennyt, mihin kohtaan tätä nyt oikeasti niin kuuluisi laittaa sille. Ja sitten se on näyttänyt pöljältä, kun mä vaan tähän olen laittanut sitä. Ja sitten mä oon ottanut pois sen. Hei, apua mun maha korisee ihan hyvin. Mä oon kauhean nää. Ai. Vieläkö? Miksi sä oot syönyt? Oon mä syönyt, mutta kato, tää on niin energiaa kuluttavaa nyt tää meidän. Vieläkö jonnekin päin? Miksi nyt? Laita sinne ulkokulmaa vielä vähän. Tänne. Niin. Sitten rupeat Minkä verran tänne? suttaamaan. Mut tänne. Ennen loppuun vasta. Miksi mä vien suuta? En mä tiedä. Miten sä pidät suuta, kun sä meikkaat? Hei. Ihan normaalisti. No niin, sit suttaat sen. Miten? Sormella vaan? Sormella. Nyt sä sait noin nätisti ton sutattua. Pikkurilli. Annaanko mä täältä? Joo. Ai näin. Joo. Jaa, ai näin. Joo, siitä niin vaan. Tästä minä pistän. Mähän just näytin. Miten sä niinku... No kun Eikö sä seurannut? mä seurasin, mutta kun mä en vielä saanut sisäistettyä. Niin, sä voit tehdä ton myös siiveltimeltä ja vanunpuikolla, jos sä No haluat. miten sä sait sen noin hienosti ja mä en meinaa saada muka millään? Työstät sitä. Ei se nyt heti mene. Sun pitää vähän työstää sitä. Tälleen näin. Sori. Tönäisikö mä sun? Joo. Mä pääsin vähän lähemmäksi tätä peiliä sen myötä. Kato, nyt se rupeaa työstyä. Mm. En mä tiedä näkyykö se siihen nyt kameralle niin hyvin, mutta nyt se ainakin rupeaa leviämään mun. Mut sehän meni tänne ihan alas nyt ihan. Oliko toi paljon hienompi? No Ei se nyt pahaa oo muuten. Eihän. on niissä jotain eroa kyllä. Niin munkin mielestä. Sun pitää ehkä laittaa enemmän vielä sinne ripsityveen. Eli laitanko mä nyt vielä vedänkö mä nyt sormella sitä tonne ripsityveen vai laitanko mä tätä lisää? Laita nyt eka sitä sinne ripsityveen. Eli Ja sitten sottaat vähän. eli vähän niinku tänne sisäpuolelle jopa. Vähän siihen, mutta älä laita ihan sinne niinku silmään asti, vaan siihen ripsityveen. Onko nyt oikea paikka menossa? Joo. Vieläkö vai? Joo. Vieläkö? Joo. Koska muuten sulla tulee sellainen killusilmä, jos et sä laitat kesken. Mikä on killusi? Ai No se se kilpus niinku- pulpsahtaa se silmä tuolla. Niin, se on niinku tällainen. Okei. Killusilmä. Vältetään killusilmaa. Miten sä sait tosta mun laiskasta silmästä näin paljon paremmin? Oho. Nyt mä tuppasin sitä tonnekin. Mm. No nyt sitä on joka paikassa. No nyt se on sitten, niin, mutta on se parempi. Sitten niinku, nyt pyyhit sieltä alhaalta pois enemmän. Otanko tämmöisellä topspuikolla? Ota. Ai täältä. Niin, sieltä niin alapuolelta. Vähän suoristat sit silmää. Älä ota koko matkaa, otat vaan siitä keskikohdasta. Okei. Okay. Ai tästä. Ota, mä törkkään sua. Niinku tosta kohdasta. Suoristat. Ai suoristan tosta. Niin, suoristat silmää. Näin. Niin. Tuot vois vähän pehmentää tätä kanssa. Nyt tuollakin on sitten jotain. Toinen silmä pysyy aina vaan niin kuin paikallaan ja nättinen. No kyllähän, hei. Noniin. Yes. Mikä se oli? Mä en tiedä, missä se oli se taikaisku, että se oli 1-2 aika samannäköinen. Niin, sitä pitää työstää. Silleen se onnistuu. Aika niin kuin pienellä jollain siellä. Ja sitten se on varmaan pääasia kanssa, että tietenkin että se näyttää muidenkin silmiä, mutta se näyttää omaa silmää hyvältä, niin sitten siitä tulee se. Mm. Eikö? Sväki. Sä luit sen suoraan mun ajatuksista. Kiitos. Onko tää nyt valmis? No joo, sit pitäisi laittaa vähän silmän alle niinku peitevoidetta. Ja... Niin, mutta tälleen nyt niinku, Joo. että näin niin. voisi lähteä sitten ihan niinku... Niin, vähän ehkä kulmaluulle voisi laittaa sitten valoa ja kulmakarvoihin vähän paikkausta. Ja... Mutta tämmönen perus, Niin, eikö? tosta on hyvä aloittaa. Kyllä. Se, että sä sait niinku ne rajaukset tehtyä, niin oli jo tosi hyvä. Mä luulin siinä vaiheessa, kun tossa niinku toi alarajaus meni ihan sinne minne sattuu, että siitä ei ikinä tule samannäköistä. Se on vaan työstämisestä kiinni. Ei siinä muuta. Töitä pitää tehdä. Töitä pitää tehdä ja ei pidä luovuttaa heti, jos se vaikuttaa epätoivoiselta. Että se näyttää yleensä jossain vaiheessa aina ihan kauhealta ja sitten se 1-2. yhtäkkiä näyttää hyvältä. Niin loksahtelee 1-2 paikalla. Eli uskoa pitää itteensä siinä matkan varrella. Minne se meni? Uskon meikkeihin.
Kiitos. Ole hyvä. Oho, nyt meillä on video. Hetki.